Ei me menee ihan hulluna Under the raksaa. sea. Onko hyvä? Älä nyt, Mä teon älä buillaa. Ei kun niin jo muuten se stormi, joka menee kai 1000 ja 100. Ei kun se menee jo oudosti. Se menee tiiäksä vinottaa ja kaikkeen. Niin menee, se menee 1000 kaikkeen ihan sulle. Tää on tää outo alue. Ja ei kai nyt kukaan oottais meitä täällä. Sitten on taas Iivar. Joo, ihan kohta. Ai niin me otettiin tässä pelissä silleen bounty, että meidän pitää tappaa se tyyppi. Niin sen nimi oli Iivar. Moikka. Moikka. Aika hullu reaktio. Moikka. Odon tule tyyppi. Moikka. Okei, ei tää ei oo muuten, onks tää se alue, joka... Ei tää ei oo se alue, joka menee 1000. Tää on weirdo. Mielestäni on se, Mä haluan mennä katsomaan, miten tää menee. tää on tosi outo alue. Niin mä haluan Joka mennä menee katsomaan. jotenkin ihan... Niin se nopeutuu jo. Niin se Tää on nopeutuu. niin hidas. Tää on niin hidas. Bro, tää on näin hidas. Under the sea. Kauan vaikka krediitti tää nopeammin. No nyt se alkaa mennä vähän nopeammin. Ei, perustormi. Tää on niin goofia, kun nyt se tos vetää 1000 ja 100. Kattokaa. Nyt se vetää niinku, kun mä kävelet tätä karkuun. No niin, mut se menee paljon nopeampaa kuin No se oli se yksi alue, missä me oltiin. Me oltiin jo menty... No nyt... No niin, älä kuole Olen alueelle. sormet tikkaa, kakkos. Melkein lipsasen. Eiku niin meidän kannattaa tehdä niistä ohuita. Mulla loppu raksat. Julle, Joo. Ai loppuks sulla raksat? Julle droppaa mulle kaikki sun raksat. Mulla on vielä... Mulla ei oo metallia, mulla on vielä, mutta... Joo, on Kyllä me pärjätään. Me pärjätään helposti. Mulla on 500, 440, 260. Joo, jatketaan. Under the sea. Niin kuoli, se on tuolla alueella. Nyt se otettiin. Ei mä näe liikit foittaavia tyyppejä tuolla alhaalla. Miss? Oh. Tuolla. Missä? Tuolla. Joo, älä ihan oikeesti. Vielä vika. One shot! Joo! Oi, silloin jo! Onneksi me otettiin tää meidän klooni. Onneksi me otettiin tää onneksi. Nyt tää taisi. Älä ammu enää Julle, se on kiki näkemään. Aja no! No, miten Julle sai ton, bro? Ai, sit se vielä spektaa meitä, bro. Julle, spektaaks sua joku? Joo, tanssi. Ai siuva, meidän kontentteja. Jaa. Tuolla me tiputetaan 500. Yksi hetkä jäljellä. Oh! Mut mennään me alas, kun me Mä näen se on tuolla. Pitäisikö testaa tappaa se? Joo. Älkää enää. Yritän näyttää niin yläpäin, kaikki menee tähän riviin näin. Under the sea. Ei se näe meitä. Ei se tiedä missä me ollaan, se ei tiedä missä me ollaan, kukaan ei ammusta. Ei se ampui! Nopeasti! Ei mä saanut sitä efektiä. Ei! Okei, me saamme rivotaan sun kimppu. Tuplarevi vaan. Se tulee mulla. Tappakaa vaan sit. Se on ihan on Se on niin hyvä Julle. Se hiilaa Julle, se hiilaa. Niin se ei vedä meidän reina. Tää loppuu homma niille. Ai peli. Ai mä pensannut. Sulla voittaa. Sä oot niin mekoninen. Ai, mun pitää... Ai, toi on paras Welcome to Ice Clan.
Mun pitää lopettaa nyt. Ai miten on? Miten? Miten how did Julle voittaa? Mennään loppuun kun alkuun. Ai ja mitä? Se oli